Pitääkö lebeliä tehdä? Miia, onks sä kunnossa? No ei se naama osu mihinkään. Nousin ylös nyt. Joo, mutta kun tuo jalka tos mun esiin. Älä nosta vittu mua mitään. Miia, onks sä kunnossa oikeesti? No mun käsi osu. Ollaan. Hei Vitalia, No mun käsi nousi siihen päin. No hyvä. Miia, onks sä kunnossa oikeesti? Miia, onks sä kunnossa? No ei se niin sun kohtaa tule.